Tervetuloa Sanna Ukkola showhun. Helsingin Sanomat julkaisi viime viikolla Ville Rydmanin entiselle tyttöystävälleen lähettämiä viestejä, jotka sisälsivät rasistista kieltä. Tänään studiossa elinkeinoministeri Ville Rydman ja paneelissa myös Maikkarin Eeva Lehtimäki ja Ilta-Sanomien Timo Haapala. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Kiitos vain. Ville. Leviää ja lisääntyy kuin somali. Oksettaa tämä aavikkoapina. Mä kieltäisin mieluummin huiveja käyttävät ihmiset kuin huivit. Nämä on Hesarin mukaan sun viestejä sun entiselle tyttöystävälle vuodelta 2016. Sä et ole näitä kommentoinut oikeastaan millään tavalla. Mitä sä kommentoit näitä nyt? En kommentoi edelleenkään millään tavalla. Tämä on vähän semmoinen asia, että jos tämmöisiä väitettyjä viestejä lähtisi kommentoimaan yhtään millään tavalla, niin, niin silloin ensinnäkin antaisi jonkinnäköisen oikeutuksen sille, että jotakin yksityisiä viestejä sellaiseksi väitettyjä, niin voidaan julkisuudessa käsitellä. Ja minusta on ihan ilmiselvää, että ei semmoiselle pidä antaa siimaa pätkän vertaa. Siksi toisekseen tämä merkitsisi myöskin sitä, että jos jotenkin kommentoisin, niin joutuisin myöskin kommentoimaan jotakin päättynyttä entistä parisuhdetta ja siihen liittyviä asioita. Ja jos sen lippaan avaisi, niin niin sitten sekin olisi ikään kuin vapaata riistaa, mm. Tällaiset viestit ja sille, en, sille tielle en missään nimessä lähde. Tällaiset viestit kuitenkin julkisuudessa on, ja ne liitty, liitetään sinuun, ja sä et soistuisi kertoa, että onko nämä aitoja, onko nämä sun kirjoittamia. Tämä ei ole enää pelkästään sun yksityisasia, tämä on koko Suomen asia, koska sä elinkeinoministerinä edustat Suomea. Niin eikö se nyt pitäisi pahoitella esimerkiksi tämän tyyppistä kielenkäyttöä? En mä avaa tämmöistä keskustelua ollenkaan. Musta tässä kaikista olennaisin juttu on se, että Helsingin Sanomat on alentunut sellaiselle journalistiselle tasolle, jolla sitä ei meidän pahimmissa juorulehdissäkään ole tavattu tai ikään kuin hyväksyä journalistiseksi metodiksi. Erityisen hurjaahan tässä on vielä se, että Helsingin Sanomat on jo valmiiksi esitutkinnassa, esitutkinta siirtymässä syyteharkintaan, niin minuun kohdistuvasta törkeästä kunnianloukkauksesta ja, ja, ja toisestakin rikosnimikkeestä ainakin. Ja Helsingin Sanomat ei ilmeisesti katsonut lainkaan tämän rajoittavan sitä, että he käyttää samaa rikoksesta epäiltyä lähdettä samaa rikoksesta epäiltyä toimittajaa jolloin ei voi olla kysymystäkään siitä, että uutinen edes teoriassa voisi olla neutraali. Tämä on se skandaali, Kyllä me puhutaan mediasta vähän myöhemmin, mutta esimerkiksi RKP kaipaa sinulta anteeksi Tällä hetkellä, meillä tänään tuli kallupit, siellä on kokoomuksen kannatus pudonnut yli 2 prosenttiyksikköä. Teidänkin kannatus on pudonnut. Anna-Maja Henrikssonin mukaan se, että et ole ei helpota kokonaistilannetta. Niin miksi sä et nyt suostu näitä käsittelemään, vaikka tämä vaikuttaa koko hallituksen toimintakykyyn? No hallituksen elikko käsitteli tämän asian viime perjantaina ja asia on sen myötä käsitelty. Asia on käsitelty. No esimerkiksi sun kollegat kaikki on kommentoineet tai pahoitelleet, Wilhelm Junnila, entinen elinkeinoministeri, joka, joka sitten lähti siitä pois, niin pyysi anteeksi näitä natsivitsejä. Mari Rantanen ja Leena Meri on kommentoinut näitä väestönvaihtopuheita. Riikka Purra on käsitellyt ja on pyytänyt anteeksikin noita omia kirjoituksia. Ja Purra on myös todennut, että sun viestit olivat epäasiallisia. Niin onko puolue Toivon, että sä kommentoisit näitä jotenkin, käsittelisit näitä jotenkin. Se, mitä puolue on kommentoinut, niin se on julkisuudessa käsitelty ja tullut käsitellyksi. Ei siihen ole mitään sen, sen enempää täydennettävää. Ai se ryhtyä oikeustoimitusta Helsingin Sanomien jutusta? Sitä nyt tässä tietysti arvioidaan. Et yksi kysymys on tietysti tämä juridinen puoli ja, ja se on tietysti syytä huolella arvioida, mutta mut et ainakin yksi asia on selvää ja se on tämä moraalinen puoli. Ja, ja, sellainen, että meillä lehdistö alentuu semmoiselle linjalle, jossa jotain vuosien takaisia parisuhteen aikaisia viestejä, niin joiltakin osin sellaisiksi väitettyjä, niin lähdetään ruotimaan ja niistä, niistä jonkinnäköistä skandaalia tekemään. Niin kyllä tämä on aika, aika järkyttävä tilanne ja mun nähdäkseni jokaisen ainoa vastuullisen tahon täytyy Piheltää tässä poikki, että tämmöinen ei vaan ole ok. Mm. Ja, ja tämmöistä journalistista kulttuuria ei pidä hyväksyä. Ja kysytään toisella tavalla, mitä sä Ville ajattelet rasistisesta puheesta erilaisia vähemmistöjä kohtaan? No tässä tullaan nyt oikeastaan vähän siihen, että tämä kyseinen termi, sillä ihmiset ymmärtää kovin monenlaisia eri asioita. Jos puhutaan esimerkiksi Ja, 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 ja sillä leimataan ihmisiä <coughs> mitä omituisimmin tavoin. Jos puhutaan ihan konkreettisesti puheesta, tai sanoista, niin ne on aina kontekstisidonnaisia. Mutta sitten jos puhutaan ihan konkreettisista asioista, jonka nyt pitäisi olla jotenkin ehkä vähän olennaisempaa kuin erilaiset niin kuin terminologiatappelut, niin siis hyvänen aika, meillä on jo ihan perustuslain tasolle viety ihmisten yhdenvertaisuus ja se, että ketään ei saa asettaa eriarvoiseen asemaan, esimerkiksi syntyperän tai, tai jonkin muun henkilöön liittyvän syyn johdosta ja tämä on ihan meillä perustavanlaatuinen juttu ja on mun nähdäkseni itsestään selvää, että kaikki ovat myöskin näihin yhdenvertaisuuteen liittyviin periaatteisiin täydellisen sitoutuneita. Petteri Orpo on vaatinut kaikkia ministereitään irtisanoutumaan rasismista. Nuo viestit olivat äh, osin hyvinkin rasistisia. Oletko sinä rasisti? En. Irtisanoudut rasismista? sellaisena, kun se on klassisesti ymmärretty. Sitten on tietysti sellaisia, jotka on sitä mieltä, että mikä tahansa on rasismia ja sen takia tämä termi on mielestäni kärsinyt kovastikin inflaatiota ja sen käyttäminen sen takia on vähän hankalaa, kun ihmiset ymmärtää sillä niin kovin erilaisia asioita. sitoudutko sinä siihen, että Petteri Orpo on julistanut, että hallituksella nolla toleranssi rasismin suhteen, niin sitoudutko sinä ministerinä tähän? Sitoudun siihen ja kaikkeen siihen, mitä hallituksessa on yhteisesti sovittu. No niin, miltä se kuulostaa? Eva Lehtimäki voi aloittaa. Ville ei halua kommentoida viestiä. No linja, linja, pitää, mutta tavallaan ehkä tässä vaiheessa niitä kannattaisi kommentoida kyllä, koska niin kuin itse sanoit, niin sehän ei ole enää Rydman ja hänen entisen tyttöystävänsä yksityisasia pelkästään, koska tämä on jatkumo tällaista keskustelua ja mitä ihan aidosti sitten, miten hallitus on sitoutunut, onko se sitoutunut nollatoleranssiin, onko se sitoutunut yhdenvertaisuuteen ja nyt se ei näytä kauhean uskottavalta, näitä tulee näköjään koko aika, aika lisää. Itse kiinnitin huomiota tähän että väitettyihin viesteihin, että siinähän on selkeästi vähän syytös siitä, että onko Helsingin Sanomilla oikeasti aitoja viestejä ja se herättää kyllä enemmän kysymyksiä kuin antaa vastauksia. Mitä sanoo Haap? No mä olen tätä kesälomalla tätä keskustelua seurannut ja tällä viikolla aloittanut työt ja Ihmetellyt, kyllä tämä on niin kuin sillä tavalla tässä, niin kun tämä keskustelu ensinnäkin kannattaa muistaa, että niin on kuin siltä näyttää, eli Rydman ja hallitus on liemessä tämän asian takia. Eihän siitä pääse yli eikä ympäri. Sehän kertoo niin kuin toi, tämän pää on mun kallupkin. Mutta sitten niin kuin tätä kokonaisuutta katsoo, niin onhan tämä mielenkiintoista, että kaivellaan noita vanhoja viestejä. Ja tästä on syntynyt semmoinen, että ei pelkästään minun silmissä pelkästään rasismikohu, vaan tämmöinen, että tämä on tämmöistä kauniit ja rohkeat keskustelua, jolla mulla on niin kuin ajatus juontaa jonnekin kokoomusnuorten menneisiin iltamiin ja rientoihin, mitä kaikkea sieltä Kaivetaan, että on tämä niin kuin kummalliseksi mennyt, mutta yhtä kaikki tämä politiikan pääsääntö on, asiat on juuri sellaisia kuin ne näyttää, mm. ja nyt ei oikein hyvältä näytä. Ja sitten tietenkin näitä tuubataan tuonne ulos, ja maailmalla leviää nämä tiedot. Varmaan niin kuin liioitellaankin, että kuinka paljon maailmalla näihin siis reagoidaan. Mutta yhtä kaikki, niin tämä on tehnyt tuosta Petteri Orpon hallituksen aloittamisesta aivan käsittämättömän vaikea. yhtä esitystä ei ole saatu. Mikään hallitusohjelman asia ei tunnu etenevän eikä etenekään ennen kuin tämä rumba on ohi. Tämä on semmoinen päivästä toiseen jatkuva ralli, joka ei näytä poistuvan millään tavalla. Niin, noita viestejä on tosiaan käännetty ulkomaillekin. Arab News-sivusto ja Al Jazeera on muun muassa uutisoineet niistä ja Saksassakin on uutisoitu. Niin, miten sinä vieni edistämismatkoilla sitten tai matkoilla ylipäätänsä tuonne Arabimaihin tai, tai, Saksaan, niin aiot kommentoida, jos nämä viestit nousee? No ensinnäkin, ensinnäkin niin olen havainnut, että julkisuudessa on vähän erikoisia käsityksiä siitä, että mitä nämä viennin edistämismatkat tosiasiallisesti on. Ja kun mä tapaan ulkomaisia kollegoita, niin, niin yksi jatkuva illalliskeskustelun aihe on aina se, että et, et mitäs kaikkea sikamaista media on omassa maassanne tehnyt. Ja kaikki vaihtaa kokemuksia siitä, että miten häikäilemättömäksi nykyinen mediakulttuuri on maassa jos toisessa mennyt. Ja itse asiassa mä olen havainnut sen, että poliittisissa piireissä, poliitikkojen, ministereiden kesken kuin ympäri maailmaa, demokraattisissa maissa, joissa kohtaamme samanlaisia asioita, joissa lehdistö toimii niin kuin hyväksi katsoo. Niin, niin aika paljon on myötätuntoa siitä, että ai, sinäkin jouduit tuommoisen hullutuksen hmm. kohteeksi. Es, niin. Näitä, nämä on tietysti niin kuin ikäviä juttuja. Siinä voisi tietysti niin kuin joskus vähän tiedotusvälineetkin miettiä, että, että, että millaista kuvaa sitten ulkomaille annetaan. Ja totta kai tietysti näiden kanssa sitten joutuu elämään ja painimaan, mutta eipä tämmöiset nyt kyllä oikeastaan sitten tosiasiallisesti niin, niin näistä ikään kuin tietyistä Twitter- tai mediakuplista niin kuitenkaan elävään elämään ihan hirveästi nousi. SDPn Matias Mäkynen esimerkiksi eilen hän tiedotti, että hän on huolissaan siitä, että tuo uutisoinnin jälkeen sinä et pysty osallistumaan lähi vienen edistymismatkoille, eikä sinua välttämättä edes päästetä kaikkiin valtioihin. Niin mitä, mitä vastaat Matiakselle? Niin, hänellä oli hyvin erikoinen ajatuskulku siinä, jossa, jossa, hänellä tuntui olevan väärät käsitykset ylipäätään viennin edistämismatkojen luonteesta ja niillä toimimisesta. Ja sitten hänellä oli semmoinenkin ajatus, että se olisi jotenkin ikään kuin ensisijaisesti minun ongelmani, jos meillä iso mediatalo ö, julkaisee jotain väitettyjä viestejä kehystään erikoisella tavalla ja sitten ilmeisestikin venäläisen kanavan kautta niitä levitetään arabimaihin, että kyllä siinä no, voisi tietysti, tietysti niin laittaa laittaa ehkä niin kysymysmerkkiä sylttytehtaalle, että, että onko nyt hyvää suomikuvaa edistetty. No onko? Miten tämä vaikuttaa suomikuvaan? Vaikuttaako? No jos tämä jatkuu, niin totta kai se jossain määrin jatkuu ja kyllähän Suomi on saanut ei niin hyvää julkisuutta aika paljon, paljon mutta ehkä sitä ei kannata liikaa kuitenkaan sitten niin kuin korostaa, että ei tässä nyt mitään pysyvää vahinkoa vielä, vielä ole, ole niin kuin tapahtunut, mutta tässä on yksi erikoinen piirre myös tässä keskustelussa, että tavallaan mediasta on tullut myös tämmöinen syntipukki. Se on ihan hyvä, että niin kuin näitä ratkaisuja, kuka tekee, mitä julkaistaan, näistä keskustellaan ja tämäkin likapyykki käydään. Ja varmaan tässä on myös vähän sitä, että medioilla on huono omatunto, että kuinka paljon on avattu kaikkea sitä taustakeskustelua, sitä ajattelumaailmaa, mitä perussuomalaisiin on liittynyt. On jotenkin uskottu vähän siihen, että kun ne tulee hallitukseen, niin kyllä routa porsaan ajaa kotiin ja opettaa niin sanotusti normaalille vastuullisille poliittisille tavoille. Ja nythän näyttää siltä, että eihän tämä tietynlainen linja mediaa vastaa hyökkääminen, tämä kova keskustelukulttuuri, niin ei se tule tähän loppumaan, vaikka hallitus jatkaisi toimintaansa. Että kyllä tämä keskusteluilmapiiri ja tavallaan mediasta pelkästään syyn tekeminen. Eihän me niitä niinku mistään ilmasta ole keksitty, että kyllähän niillä on ollut jotain niinku ihan tos, tosiaan Ne Me puhutaan siitä mediasta. Mulla on ihan oma osio, kuulkaas, medialle tässä kohta, mutta puhutaan no, vielä ja... Kiinnostava, kiinnostava no. tämä ajatus, että perussuomalaiset jotenkin pitäisi oppia ikään kuin tavoille, kun itse asiassa, jos ajattelee tätä, että meillä on ollut paljon tätä keskustelua, että kuinka perussuomalaiset puolueena sopeutuu hallitukseen ja kaikkeen siihen, mitä hallituspolitiikka edellyttää en mä usko, että, että, hallituksessa on mitään niin voimakkaasti hallitusohjelmaan sitoutunutta puoluetta kuin mitä perussuomalaiset on. Mutta onko se olisi on edes niin kuin normaalia ihmisten käytöstavat ja kunnioittava tapa puhua ja ajatella muista no. ihmisistä, niin se on aika niin kuin musta hyvä peruslähtökohta. No no, tämäkin, tämäkin on merkillinen tapa ajatella, että nyt on jotenkin erityisen huonoja tapoja, jos kaivamalla kaivetaan jostakin niin kuin nettifoorumeilta ennen, ennen jonkun poliitikon poliittista uraa ja sitten katsotaan, että se jollakin tavalla diskvalifioisi hänet sitten ikään kuin tässä hetkessä. Et, et kyllähän tämä tietysti niin kuin sekin, mitä Eeva Lehtimäki tuossa äsken kuvasi, niin kuvastaa hyvin paljon tätä, että mediassa on tämmöisiä odotuksia, että nyt perussuomalaisten pitäisi puolueena jotenkin alistua ikään kuin median määrittämiin narratiiveihin, mutta ei se tällä tavalla toimi. En mä puhu mistään alistumisesta, siis, vaan siitä, no, että se vähän kä käytetään niin kuin vastuullisesti poliittista valtaa, jos sitä poliittiseen se, valtaan. Juuri näin on haluttu, niin, niin, Nyt se, niin kuin Timo sanoi aika hyvin, että asiat on siltä, kun ne näyttää, ja nyt ne näyttää tosi huonoilta. Ja tavallaan se, että miten puhuu ja mm -hmm. ajattelee, niin kyllä sillä monesti on korrelaatiota myös sen niin kuin todellisen elämän kanssa. Lehtimiehet rakastaa tätä ajatusta, että asiat ovat siltä, miltä ne näyttävät, koska lehtimiehillä on valta saada asiat näyttämään siltä, kuin lehtimiehet haluaa, mutta välttämättä asiat ei oikeasti ole niin kuin lehtimiehet väittää. Enemmänkin kyse on sitten siitä, että jos luodaan semmoisia kertomuksia ja narratiiveja, joilla, joilla sitten vaikutetaan ihmisten mielikuviin kovin vahvasti, niin, niin sitten voidaan kysyä, että onko se enää tiedonvälitystä vai onko se yhteiskunnallista aktivismia. Ville, yksi asia, mitä minun pitää kysyä, tota, mikä nyt siis mä en tiedä, mistä tässä on kyse, tässä vaiheessa ei ole ainakaan mitään juttuja vielä, kun tämä kuvataan, niin tullut tästä aiheesta, mutta tämä nyt kiertää tuolla Sosiaalisessa mediassa esimerkiksi SDP Dimitri Quintus tämän äh, twiittasi. Hän on siis demareiden viestinnästä ja suhteista aikaisemmin vastannut erityisavustaja. Äh, Syddeutsche Zeitungin Pohjoismaiden kirjeenvaihtaja Alex Ryyleltä tämmöinen siis sähköposti. Tai näyttäisi, että on häne, häneltä. Mä laitoin hänelle viestiä, mutta en ole saanut häneltä vastausta, että onko nämä hänen. Mutta että, tässä lukee näin, että sain ikävä kyllä jälleen vastenmielisen myrkyllisen viestin Ryydmannilta. Hyvänen aika, kuinka aggressiivinen säpy, sävy. Mitä Suomelle on on tapahtunut, niin mistä tässä on kyse? Niin, en tiedä minäkään, mutta toi oli kiinnostava, jos se on todella tämän kyseisen toimittajan ö, lähettämä viesti, koska tuohan paljastaa tämän toimittajan ö, oman asennemaailman todella kirkkaasti. Hän on tosiaan lähettänyt yhden sähköpostin, johon avustajani on ohjeistukseni mukaan vastannut, ja, ja se minun vastaukseni saa Saaja sopii vaikka julkaista, julkaista kaikissa kansainvälisissä lehdissä, niin vaikka etusivulle painettuna sopii oikein hyvin. Oikein, ää, se ja asiat on tätä ei siinä ole mitään asiatonta eikä aggressiivista. Siinä on paalutettu, mitä asiat on. Sen saa julkaista ihan hyvin. Mitä sinä sitten? En mä sitä rupea kommentoimaan. Toimittaja, <laughs> okay. jos, jos hän, hän haluaa sen julkaista, niin julkaiskoon. Mutta on kiinnostava tosiaan tämän Süddeutsche Zeitungin, joka on siis tämmöinen vasemmistoliberaali saksalainen lehti niin se, että et, et hän on jollekin väitetysti näin, näin, vastannut, niin kyllähän toi aika hyvin kuvastaa sitä hänen omaa asennoitumistaan, mitä kannattaa sitten ehkä ottaa huomioon, kun hän näitä suomi kirjoittelee. Tietysti hallituksen tulevaisuus riippuu nyt pikkusesta RKPstä. Mikä se RKP tunnefiilis tällä hetkellä on, tietääkö Haapala? Ei, mutta kun sivusta on seurannut, niin tietävätkö he itsekään on parempi kysymys. Anna-Maja Henriksson suu auki seuraa tätä keskustelua ja Eva Biode tekee hajotustyötä. Aika mielenkiintoista, että tuommoinen pikkunen puolue menee vielä pienempiin kuppikuntiin. RKPstä ei ota suoraan sanottuna pirukaa selvää. Ja mitä tästä niinku yleisesti tulee tästä keskustelusta, niin onhan päivää selvää, että oppositio rummuttaa demarit, vasemmistoliitto, vihreät varsinkin, niin ilman muuta ne ottaa tästä kaiken hyödyn irti, mitä tulee. Ja media on tässä niin kuin tietenkin ollut hyvänä apuna ja luodaan tämmöinen kuva, missä nyt mennään. Ja mä oon niin kiinnittänyt huomioon, että siis monelle, hyvinkin monelle tämä hallituspohja ja vaalitulos oli kerta kaikkiaan kauhistus. Ja tota niin, kun kesäaikana on katsonut, mä oon katsonut muutamia esimerkiksi politiikan tutkijoita, niin ne käy kuumana kuin koukku, josta niin kuin ei näy, varsinkin perjantai-iltaisin, kun sä katsot jotain sosiaalisen median viestintää, mm. niin ei, eihän heidänkään asenteissaan paljon ole. Niin totta kai kaikki tarrautuu tähän, että tätä kannattaa jatkaa, koska se vie oikeutuksen tältä hallitukselta olla olemassa ja toimii, kuten tämän päivän kallup näkyy. Kokomus otti tuota, niin yli 2 prosenttiyksikköä pataan. Ja tämä on mielenkiintoista. Mä ihmettelin sitä, että tuota, niin, perussuomalaiset näytti eräällä tavalla keskisormea, kun otti entisen kokoomuslaisen Rydmanin tähän elinkeinoministerin paikalle kokoomukselle. Ja tuota, niin, kyllä mä, jos mä olisin Petteri Orpo, onkohan nyt sitten Puolangalla vai Turussa kesälomalla, en tiedä. Mutta tuota, niin, kyllä se nyt panee miettimään, että tässä hallitusyhteistyössä perussuomalaisten kannatus laski prosenttiyksikö. Se menee vielä virhemarginaaliin. Kokomuksen tippu, kannatuksen tippuminen ei mennyt. Eli Petteri Orppo joukkoineen maksaa sen laskun, jota Rydmanin uusi kaveriporukka on aiheuttamassa. Eli eihän Persuille tässä käy mitenkään, mutta kaikille muille käy. Ja tuota, tämä Persuyhteistyö ikään kuin saastuttaa sen kumppanin. Mm. Ja tota, äh, nyt kun koko, äh, tuolla kokoomuksessakin toivotaan, että jos RKP lähtee, Anna-Maja Henriksson lähtee Lipettiin, niin Annika Saarikon keskusta tulisi tilalle. No yhtä kaikki Kepu on semmoisessa henkisessä koomassa, ettei se pysty mitään ratkaisuja tekemään pitkään aikaan suuntaan eikä toiseen. Mutta tota, äh, kysymys kuuluu, että miksi tuohon joukkoon kannatta lähteä, koska tota, niin, äh, perussuomalaiset vie hapen kaikilta muilta. Itse se ei kärsi, mutta kaikki muut kärsi. Mikä Eeva sun näkemys on? Äänestääkö RKP syksyllä, kun näissä luottamuksista äänestetään, hallituksen luottamuksesta, mutta myös mahdollisesti myös Riikka Purra ja Ville Rydmanin luottamuksesta äänestetään, niin, niin saako ministerit ja hallitus RKP luottamuksen? Pirukko tietää. Tuota, Spekuloidaan. No, tuota, Hallitushan kokoutui nyt 16. päivä taas yksi tämmöinen pelisääntökeskusteluseminaari, käydään tätä tiedonantoa ö, läpi. Se on yksi paikka varmaan niin kuin tuulettaa ja käydä näitä, niin kuin, mitä on tapahtunut edellisten istuntojen jälkeen, mutta kyllä siellä luottamus, äänestykset ihan selvästi tulee, mutta se, että pysyykö, veikkaan, että ainakin osa RKPstä irtaantuu, eli äänestää äänestää osaa ministereitä tai hallitusta vastaan. Ja se marginaali on kuitenkin aika pieni, että muutama ihminen poistaa ja jättäytyy mm. tahallaan äänestyksestä pois tai muuta, niin kyllä se voi yllätyksiä käydä. Ja sitten jos mennään siihen, että vaikka purran luottamuksesta äänestetään, ja, ja, hän sen menettäisi, niin silloin se kyllä tarkoittaa automaattisesti, eikö niin, että se hallitus kaatuu, koska Joo, puhutaan on... puheenjohtajasta ja kuitenkin valtiovarainministeristä, mutta en mä tiedä, kestääkö sitten enää lisää niin kuin myöskään ministerivaihtoja, Et voi olla, että Rydmanin asemasta Joo. sitten äänestetään myös. Mä vielä lisään tuohon Eevan, kun siis tässä nyt kun puhutaan siitä, että jos purran asema käy kestämättömäksi, mä olen samaa mieltä kuin Eevat, ei kestä. Moni on verrannut sitä, että kyllähän STPssäkin pantiin Antti Rinne taipalle pääministerin paikalta, eikä hallitus, tai siis tietenkin tehtiin uusi hallitus syntyy aina, kun pääministeri vaihtuu, mutta ei sen kummen mutta tilanne on eri. Silloin kun Antti Rinne pantiin taipalelle, niin hyvin moni demarkit toivoi, että Rinne lähtee pois, koska siitä oli, hänestä oli tullut puolueelle rasitus, ettei näitä kannata verrata sinänsä. Mutta historiallisesti mulla tulee mieleen Anneli Jäätteenmäen hallitus 2003, ja silloin Anneli Jäätteenmäen tämä kujaajuoksu, Se oli niinku koko ajan semmoista, että niinku olisi ollut vähän niinku toinen jalka tuota, niin jalkaväkimiinan päällä, että et kun nostaa pois niin paukku tulee. Ja tässä on vähän samanlainen kans, että mennään niin päivä kerrallaan, että, että, että luottamus tähän hallitukseen oikein tai väärin, se on huono. Mm. Kun ethän sä voi, jos RKP on niin kuin tota niin, Tämä lenkki, joka tämän pitäisi pitää kasassa. Ja RKP on tuommoisessa tilanteessa, että siellä ei tiedä oikeaa laita, mitä vasen <Tenmin> puhuu. Tämä <tenis> <tenis> on aivan uskomattoman niin kuin, ää, Heikossa hapessa tämä hallitus. Ja lisää vielä oikein tai väärin, mutta näin on. Kuinka toimintakykyinen Ville Rydman hallitus tällä hetkellä on? En, en kyllä en, kun monestakaan kohtaa kyllä, Timo Haapalan analyysiä allekirjoita, mutta ehkä tämä on taas semmoista, että yritetään saada näyttämään asiat joltakin ja sen jälkeen ne sitten ikään kuin olisivat sitä. Mutta siis tosiasia on kuitenkin se, että hallituksella on takanaan parlamentaarinen enemmistö. Ja, ja Niin kauan kuin se on, niin hallitus on toimintakykyinen. Ja jos hallitus sä, että on, sä saat RKP-luottamuksen syksyllä? Siis lähtökohta on se, että hallituspuolueet äänestävät hallituksen ministereiden luottamuksen puolesta ja ovat sitoutuneita hallitusohjelmaan ja äänestävät hallituksen esitysten puolesta. Näin sen pitää olla. Jos näin ei ole, niin, niin sitten tietysti on jo kysymys siitä, että onko hallitusta olemassa ylipäätäänkään. Tämä on tämä pointti, ja, anteeksi, se että hallitus äh. kaatuu sisältäpäin, jos on kaatuakseen. Ja tässä totta kai Rydman kuvittelee, että tämä ei vaikuta mihinkään. Totta kai se vaikuttaa, Politiikkaan luottamusta, ja luottamus rakentuu Joo. julkisen kuvan väärin, no niin, oikein kyllä, tai väärin. Ja kyllä, ja jos kyllä. vaalit tulee, herra Rydman, jos vaalit tulee, niin vaaleissa viime kädessä ratkaistaan sen poliittisen pääoman tota – niin, käyttökohteet ja jos poliittista pääomaa ei ole. Niin asia on vaalien kautta aina juuri sillä tavalla kuin näyttää, koska siinä jaetaan paljon sillä kulmalla, kun media saa sen näyttämään. Näinhän se tietysti on. Että no media ei äänestä. <laughs> ei, Nukka. mutta käyttää, käyttää valtavaa valtaa siinä, että millaisia mielikuvia no niin, luodaan. Mennään nyt siihen mediaan. Eikö sä ole länsimaisen lehdistön vapauden kannattajaksi, että koko Kyllä. ajan tässä haukut mediaa? Eikö median tehtävä ole juurikin äh, PK-ministereiden hmm. taustia että ylimpiä vallankäyttäjiä tässä maassa lain puitteissa? Niin siis ensinnäkin medialain puitteissa voi tehdä, mitä se hyväksi katsoo. Monissa maissa vapaa media on tietysti mennyt jo moraalisestikin aika kyseenalaisille linjoille. Brittimedian toimintatapaa on, on kritisoitu ihan perustellusti jo sieltä prinsessa Dianan kuolemasta asti ja, ja ihan oikeutetustikin. Meillä on vähän sellainen jossain määrin heikohko kulttuuri sille, että millä tavoin siitä mediaroolista oikeastaan keskustellaan. Nytkin me havaitsemme, että täällä on toimittaja, joka haastattelee kahta toimittajaa, ja sitten tässä on yksi poliitikko, jonka, joka sitten yrittää tuota toisen näköistä näkökantaa asioihin esille. Siis medialla on täysi vapaus sanoa, tehdä ja toimia lain puitteissa sen mukaan, mitä hyväksi katsoo. Mm. Mutta meillä on vähän muodostunut sellainen erikoisen ylimielinen mediakulttuuri, jossa, jossa tiedotusvälineet jotenkin katsovat olevansa kaiken kritiikin yläpuolella, tai sitten he ilmoittavat, että joo kyllä meitä saa kritisoida, mutta ei koskaan juuri sillä tavalla kuin mistä sitä kritiikkiä on tullut. Ja, ja siis kysehän on niin kuin pitkälti siitä, että kun media luo sellaisia mielikuvia ja sitten vielä paukuttaa sen perään, kun on niitä mielikuvia luotu, että asiat ovat nyt sillä tavalla kuin miltä ne näyttävät, eli sillä tavalla kuin me olemme ne teille kertoneet, niin kyllähän median tässä pitäisi tunnistaa paljon voimakkaammin se oma iso vallankäytön roolinsa. Tässä on vielä semmoinenkin ongelma, että tämä on sen verran pieni maa, että toimittajat myöskin aika hyvin tuntee toisensa. Potentiaalisia työnantajia ei ole kovin montaa, ja usein yksityisissä keskusteluissa käyn erilaisten lehtimiesten mm. kanssa keskusteluita, joissa he kovastikin saattavat arvostella jotain toimintaa, mutta eivät julkisesti uskalla tehdä sitä, koska tietävät, että se vaikuttaa omiin myöhemmin se, se on, se on tuota, olen havainnut saman. Mitä sanoo Eeva? Ihan tällaisena inhimillisenä havaitona, että kun näkisi sen poliitikon, jonka tuo mediakritiikki kestäisi päivänvalon onkohan oppositioroolissa ja kenen vallankäyttöä, aamiaiskuitteja, ää, vapaa viettoa ruoditaan, ja se onkin hyvä asia. Puhun esimerkiksi Sanna-Marinista, ja nyt tavallaan kun itse on sitten siellä toisella puolella, eli suurena vallankäyttäjänä, ja jos sitten media tavallaan toteuttaa sitä tehtävänsä mielestäni kuitenkin aika loogisesti, niin se onkin sitten yllättäen niin kuin vainoa, maalittamista, ää, ylimielisyyttä, ää, huonoa, huonoa niin kuin median vallankäyttöä. Et tässä kannattaa sillä lailla pyrkiä olemaan looginen, myös mediassa, mutta myös poliitikkoina. Kyllä mä lisään tuohon tota niin vielä sen, että tässä alkukesästä tai kesästä, kun hallitus oli saatu muodostettua, alkoi tämä keskustelu tästä median roolista. Kyllä mä vierastan sitä ajatusta, että lyötiin semmoinen mielikuva, että mediaa ei saa kritikoida tässä keskustelussa että se on niin kuin, ikään kuin vie median uskottavuutta. Ei hyvänen aika, se niinkään voi olla. Kyllä me ollaan ihan samalla rintamalla. Politiikoilla on niin ihan... Niin nyt tä... siis journalistiliitto ja no, Muun muassa siihen se muotoilu oli jiesenä, minusta huono. Että ...tuli ulos ja sanoi, että, että tavallaan mediakritiikki, poliitikkojen mediakritiikki nakertaa uskottavuutta. Niin, ja, ja tutkijoiden. Totta kai poliitikoilla on ihan täysi syy ja täydet tuota, niin oikeudet arvostella myös mediaa. Hmm. Ei media ole mikään. Tässä syntyy semmoinen, että on kieltämättä itsekin olen nähnyt monta kertaa, että media on samaan aikaan syyttäjä, tuomari ja eräänlainen niin kuin moraalijumala. Hmm. Ja tuota, niin, jos sen roolin ottaa, niin kyllä siinä pitää myös kestää, että vastaankin tulee sanomista. Hmm. Ja se on mun mielestä niin kuin aivan median keskeinen rooli, että pitää hyväksyä se, että media on myös itsessään kritiikin kohde, samoin tutkijat. Se oli erikoinen se niiden ulostulo. Ja sinua muuten syytettiin myös maalituksesta, kun sinä kirjoitit tästä tästä tuota Iltalehden toimittajasta aika täpäkästi tuota tuonne Twitteriin. Niin oletko nyt sitten ministerinä, niin kiinnitätkö huomiota noihin twiitteihisi tarkemmin, että et käy yhteen henkilöön? Niin, siis nämä on hyvin vaikeita kysymyksiä sillä tavoin, että et, et jos on maininnut jonkun nimeltä, niin sitten syytetään, että se on maalittamista, ja sitten jos puhuu yleisellä tasolla, niin sitten vaaditaan taas konkretisoimaan, ja jos ei konkretisoi, niin, niin sitten sanotaankin, että joo, olikin joku vaan salaliittoteoria. Mm. Mutta totta kai on niin, että, että ministeripositiossa joutuu arvioimaan omia sanomisiaan toisenlaisen mittariston kautta kuin mitä sitten vaikka rivikansanedustaja. Hei, mitä mieltä te olette siitä, että Helsingin Sanomat julkaisi näitä yksityisviestejä, jos, jos puhutaan nyt tästä Rydmanin viime viikkoisesta uutisesta? Oliko ok? No, La, laillista estettä ei käsittääkseni tässä nyt ole, mutta miten moraalisesti? No mä siihen moraaliin, se on taas sitten hirveän paljon monimutkaisempi kysymys, mutta kyllä mun mielestä siinä se julkaisukynnys ylitty. Ja varmaan siitä on pohdittu aika paljon. Itse mä olisin tehnyt toisen ratkaisun tavallaan semmoisessa päättävässä asemassa olevana päällikkötoimittajana, että kuka sen jutun tekee, koska kuitenkin niin kuin Rydman ja ministeri Rydman mainitsi, niin tavallaan tässä on niin kuin tutkintaa kesken, siinä on osapuolena myös tämän jutun tehnyt toimittaja, niin vähintäänkin olisin ottanut siihen toisen työparin. Eli varmistettu se, että se konteksti, että mi mistä ne viestit on otettu, mihin ne liittyy mm. ja, ja tavallaan, että kaikin tavoin olisi varmistettu, varmistettu myös sitten se, että, että, siinä ei tule tämmöisiä jäävyysongelmia. Mutta kyllä mun mielestä kynnys ylittyy. Yhdyn Eivan näkemyksen kanssa tämä ää, taiteellinen vaikutelma tästä ei ollut oikea eikä hyvä. Kysymys on sillä tavalla, että ilman Minkä että se, teki se sama toimittaja? Sama toimittaja tekee tuota, niin, jatkojutut, joka on... syyteharkinnassa omaltakin osaltaan. No, siirtymässä niin, syyteharkintaan. Osalta, niin, niin, omalta osaltaan. Niin, tässä pätee ihan sama, mitä mä sanon poliitikalle, mikä ei näytä hyvältä, se ei yleensä ole hyvä. Ja, ja tässä, tässä, on se, sinänsä tämmöinen, jos kevennys sallitaan, mä nauriskelin tässä, että kun Rydman on nyt tota, niin, Kolmas elinkeinoministeri Helsingin omia hampaissa. <kliin> Wilhelm Junnila oli tuossa vähän aikaa, kunnes hänet keitettiin, mutta ei se ollut sillä hallituksella helppoa tällä Mika Lintilällä, joka meni juomaan sen lonkeropullonkin. Onko se niin kuin elossa Lonkeropullonkin matkalla niin, siinähän oli lintilänkin kimpussa sama toimittaja ja, ja niin erittäin kyseenalaisin perusteet. Kyllähän lintiläkin leimattiin nähdäkseni hyvin epäasiallisesti siinä luotiin vahvoja mielikuvia, joiden tosiasiapohjaisuus oli varsin hutaralla pohjalla. Jos yhden asian saa lisätä, tämä on ehkä vähän tämmöinen filosofisempi ja liittyy tähän kesään. Mä oon myös miettinyt, että miksi tämä on ollut niin kauhean ahdistavaa myös tämä keskusteluilmapiiri. yhdyn kyllä Timon tuohon tohon niin kuin mediakritiikkiin, että ei me toimittajat kauhean hyviä olla ottamaan vastaan. Siis kritiikkiä, että se on ihan selvä. Mut lukein, mutta mm -hmm. tässä on myös huono omatuntoa siinä, että oltiinko me tehty ennen vaaleja tavallaan peilattu myös niin arvopohjaa. Nyt presidentinvaaleissa tullaan ja niissä aina perataan tavallaan, koska se on henkilövaali, mutta kyllähän niin kuin eduskuntavaalitkin alkaa pyöriä aika paljon puheenjohtajien keskeisten niin kuin ehdokkaiden ympärillä. Eli perattiinko se arvopohja, eli mitä siellä on luvassa? Ja tuo kaluphan näyttää sitä, että ei perussuomalaisille tämä keskustelu sinänsä tullut yllätyksenä. He halusivat tietynlaista niin kuin muutosta. He tiesivät, minkä paketin he ostivat ja, ja sen he saivat, eikä tämä varmaan nyt tämä keskustelu niin kuin tätä heidän kannattajakuntaa hirveästi heilauta. Mutta tässä on selvästi kykenemättömyyttä meillä, että miten me puhutaan rasismista, miten me puhutaan tästä maahanmuutosta, myös niin kuin oikeasti niistä maahanmuuton ongelmista. Ja Me ollaan ollaan niin suomalaisen aika huonoja. Me puhutaan tästä keskustelusta, me puhutaan näistä nollatoleransseista. Se pyörii se kauhean niin kuin ylätasolla, mutta jotenkin tässä on tämä likapyykki joka nyt tässä näköjään täytyy käydä niin hallituksen sisällä, niin mediassa kuin kansalaisten. Tämä jälki on aika rumaa. Mä en usko, että tämä tästä lientyy, mutta jotenkin mä oon ehkä vähän naivi. Mutta nyt mä ajattelen, että tämä nyt vaan tarvitsee tehdä. Ei Eevasta vielä kiinni. Otaapa. Mä Palataanpa nyt eduskuntavaaleihin ja vaalitaisteluun ja ylipäätään edelliseen hallitukseen, nykyiseen hallitukseen. Rasismistakin keskusteltiin, maahanmuutosta keskusteltiin, mutta hyvin paljon keskusteltiin ennen muuta talouspolitiikasta, julkisen talouden tilanteesta, joka on kestämättömällä pohjalla. Suomi maksaa kohta valtiokorkomenoja korkomenoja, 5-6 miljardia, sote on täysin rampaankka, niin tämä on nyt sillä tavalla, että ei kannata unohtaa sitä, että meillä on myös, politiikkaan kuuluu myös talouspolitiikka. Ja tota niin, se on osa tätä kans yhtälöä, että tämä Suomi on vaan sellainen maa, että täällä puhutaan aina yhdestä asiasta, yh niin kuin kerrallaan, mutta tota niin, eihän niin kuin Tämän rasismikeskustelun alta kannattaa muistaa, että, että, että niin, eihän meidän Suomen talouspoliittiset ongelmat ole on kadonneet. No minä minä vähän on. haastan sitä, sinänsä tota ajatusta, että kun on puhuttu tästä luottamuksesta ja muusta, että näinhän se on, mutta niin kauan kun tätä hallituksella ei ole tätä sisäistä luottamusta, tämä likapyykki niin pyörii siellä lingossa ja ei tiedetä, että minkä näköistä niin. viivakalsaria sinne on vielä siihen pyykkikoneeseen tulossa, niin sitä ennen, Hallitus on niin kuin tietyllä tapaa rampa-ankka toimintakyvytön, eikä se pääse taas toteuttamaan tätä ohjelmaa. Tämä on, on, hmm. siis, on seurannainen. Tämä kaikki liittyy kaikkeen, mutta tästä on niin suuntunut tämmöinen ihmeellinen suomalainen niin kuin, e, soppa, että niin kuin huudetaan nyt joka suuntaan, ja tunteet on aivan äärirajoilla, ja maa on kahtia jakautuneempi varmaan kohta kuin kansallissodan aikoihin. No, ehkä ei sentään, mutta muilta osin kyllä, kyllä jaan tämän analyysin siitä, että, että onhan tämä absurditilanne, että, että meillä on oikeasti todella vaikea julkisen talouden tilanne, mikä tulee vaikuttamaan palveluihin, julkisen talouden kestokykyyn ja muuhun. Ja, ja mielestäni aivan oikein juuri tämänkaltaisista teemoista, konkreettisista, mm. oikeista asioista. Vaalien alla puhuttiin. No Toivottavasti päästään niihin jos jossain vaiheessa, nytkin. jos nyt hallitus lopettaisi, se... lopettaisi tämän tuota se sekoilun. Hallitus näitä. lopettaisi. Niin, ei näitä. tässä sekoilua. Hallitusko onks... on kaipannut netistä kaiken maailman vanhoja kirjoituksia. Hallituksen ministereiltä nämä on löytynyt, Ei nämä toimittajat on niitä itsekseen kirjoitelleet. niin, niin ja, ja toimittajat puhuvat sen sijaan, että puhuisivat vaikkapa konkreettisista talouden haasteista, niin siitä, että mitä joku poliitikko. Tätä on, varmaan joskus tämä likapyynti kerataan, mutta tuleeko näitä kohuja vielä lisää, Ville Ryhmä? Ihan varmasti tulee, koska media näistä tykkää ja tykkää tehdä näitä nettiarkeologisia kaivauksia, ne eikä ole ainakaan toistaiseksi näyttänyt vielä, vielä laantumisen merkkejä. Ilmeisesti tällaiset jutut myy, mutta varmaan kannattaisi kiinnittää huomiota siihen, mitä hallitus ihan oikeasti tekee. Ei hallitus tällä hetkellä kirjoittele tuhmia viestejä nettiin, vaan hallitus toteuttaa hallitusohjelmaa, niin kuin kuuluu. Mä kysyn vielä loppuun tähän nyt sitten, ennen kuin mennään seuraavaan aiheeseen, että Markku Jokisipilä, eduskuntakeskuksen johtaja, niin hän oli sitä mieltä, että Hesari ei olisi pitänyt kirjo- julkaista näitä viestejä. Ja on edelleenkin sitä mieltä. On, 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 edelleenkin, ja tota, niin moraalisesti. Ja hän, hän on huolissaan siitä, että kenen kaikkien yksityiselämän ala voidaan yhteiskunnallisen merkityksen nojalla seuraavaksi kaventaa. Äh, missä rajat kulkevat ja kuka ne vetää, niin te olette molemmat <coughs> Isoja vallankäyttäjiä, Eeva ja Timo, te olette Suomen tunnetuimpia toimittajia, Timo taitaa olla toiseksi tai kolmanneksi tunnetuin, kun tätä, tätä tsekkailtiin, niin saisiko Timo sun yksityisviestiä, kiusallisia yksityisviestejä julkaista, sillä takia, että sä oot vallankäyttäjä? Toivoisin, että ei, enkä minä tässäkään tapauksessa pidä. Siis minä yhdyn kyllä pikkusen Jokisipilän käsitykseen. Ää, varmaan niin näitä löytyy, siis kaikiltahan löytyy, milloin mitäkin. Ja kuten sanottu, niin ää, maailmakin on muuttunut, viestit on muuttunut. Ja aivan varmasti, kun mennään siitä ajalta, kun kännykkään tuli tekstiviestit, niin voi hyvänen aika, mitä kaikkia sieltä löytyy. ei mikä se ero on, jos sun, sä et ei vaikka, mä, Anteeksi, mä sanon tämän loppuun, että kun tässäkin ää, herra Rydmanin taustalla on vanha karjutunut parisuhde ja siinä lähetetyt viestit, jotka pulpahtavat niin kun, ää, selkeästi, niin kuin tässähän nyt tehdään, että tämä on aatteellisesti hyvä ja pyritään vähän, mutta kyllä mä olen sen verran vanha, vanhan kansan ihminen, että jos vanhoja parisuhteen viestejä lähdetään käyttämään, niin kyllä mulla vähän tulee, että olisiko siinä myöskin vahingoittamistarkoitus, en minä suhtaudu kovinkaan jalostin näihin asioihin. Elämä on vaan opettanut sillä lailla, että ää, ei se ole niin jaloa, kun nakellaan tuota niin vanhoja suttuisia tekstiviestejä tuolta, joista viitekehystä me emme tietenkään tiedä, missä yhteydessä on, ne on lähetetty ja tuota niin, maailma on muuttunut, mutta se nyt on tilanne, mikä on, mutta niin, olen Jokisivilan kanssa, että kyllä mä niin kuin, tässä tapauksessa mulla ainakin nousisi pikkusen niin varoitusmerkki pystyä, että ottaen huomioon, mikä on ollut lähtökohta joskus, kauanko siitä on ollut? Seitsemän vuotta. Seitsemän vuotta aivan. sitten, niin me emme voi tietää, että minkälaisia riitoja he ovat takanaan käyneet, mitä on toinen osapuoli lähettänyt, mitä tonne päin. Niin kyllä, tämä on, mä vier, vierastan vaan tämmöistä kulttuuria, mm. ei voi mitään. Saisiko Eeva sun kiusallisia yksityisviestejä sun ekspoikaystäville julkaista? Niistä eksistä on niin pitkä aika. <laughs> <laughs> Joo, jollekin. Oliko kuule. silloin tekstiviestejä? Kiusallisia tekstiviestejä. olla kauheasti tekstiviestejä silloin öö, ei kannata luulla siitä, ilensä. että eikö että, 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 että toimittajien taustoja ja mahdollisia kytköksiä ja keksittyä ja oikeita, niin kyllä niitä pengataan ja, ja välillä tuolla sosiaalisessa mediassa niihin, niihin törmää. Että riittää esimerkiksi, viitataan nyt tämmöiseen olympiakomitean että on sama sukunimi kuin silloisilla kohun kohteella, niin tota, kyllä, kyllä tätä ryönää ja paskaa ihan, ihan tulee niin kuin varmasti toimittajillekin tota, moninaisesti. Ja tämähän on mennyt siihen, että, että kaikessa epäillään niin kuin jonkinlaisia piilotettuja motiiveja ja muuta. Että varmaan kaikkea kaivellaan, mutta en mä tiedä oikein löytyykö mulla sitten hirveästi semmoista raskauttavaa, raskauttavaa. Voi olla, että löytyy. Sä et vaan muista. Voi olla, että mä en niin, muista. Yksi nyt luku oli vähän sellaista, että sieltä ei muisteta kovin paljon. Joo, näin Hei, niin. Mika Aaltola todennäköisesti ilmoittaa tänään, että hän on lähdössä mukaan presidenttikisan. Hänellä on info tänään kello 18. Mitä, mitä ajattelet Mika Aaltolan presidenttiehdokkuudesta? Niin, hyvähän se on tietysti, että kisaa lähtevät, niin myöskin sitten ilmoittavat, että ovatko he lähdössä vai ei. Hän ilmeisesti nyt sitten lähtee ja, ja, ja hyvä niin, että kansalaiset saavat tietää, keitä ehdolla on. Itse näin, että Jussi Hallaahosta Suomi saisi erinomaisen hyvän kielitaitoisen kansainvälistä kokemusta hankkineen ja, ja näkemyksellisen presidentin, joka Tunnisti esimerkiksi itänaapurimme toiminnan luonteen ja olemuksen ja sanoi sen ääneen jo siinä vaiheessa, kun suurin osa suomalaisista vielä hyssytteli. Ja... Entä jos Mika Aaltolasta tulee presidentti, niin minkälainen presidentti hän olisi? Sitä... Pidätkö ongelmana sitä, että, että tuota, hänellä ei ole poliitikkotaustaa esimerkiksi? En minä sitä pidä ongelmana, että, että saahan kisaa lähteä ja sitten katsotaan, että paljonko. Kannatusta on. Hänen kohdallaan tietysti iso kysymys on se, että, että mitä poliittista linjaa hän oikeastaan edustaa. Että, että, että Se on jäänyt vielä jossakin määrin epäselväksi, mutta, mutta ehkä sekin tässä ehdokkuuden myötä sitten kirkastuu. No on, on se tässä Aaltolassa tietysti se, että huopaamiseen ja soutamiseen tulee nyt selvyys, että hän lähtee öö, – Tuo on ihan hyvä pointti, että mitä, mitä poliittista kantaa hän edustaa, mutta luulen, että hän tässä keskustelu ilmapiirissä nimenomaan yrittää tehdä siitä vahvuuden, että kun on näitä valitsijayhdistyksiä ja, ja puolueesta on tullut vähän tällainen niin kuin tahrainen, niin kuin riippuva, roikkuva tahra, tahra sitten politikon kylkeen, ja valitsijayhdistys onkin se tapa niin kuin häivyttää sitä taustaa, niin ehkäpä hän yrittää nimenomaan ratsastaa sillä, että hän on tällainen asiantuntija, ulkopolitiikan osaaja, mutta nimenomaan puoluepolitiikan ulkopuolella. Se on sitten eri asia, että ostavatko suomalaiset tämä. Onko sinulla mahdollisuuksia nostaa presidentiksi? Äh, sanonpa näin, että kun hän tänä iltana ilmeisesti kisa lähtee, niin tervetuloa nyt sitten sinne tasaiselle mittelemään. Ja mä äh, jotenkin näen siellä on niin silmiin, kun tämä keskustelu alkaa, niin äh, puntit tasaantuvat hänenkin kannatuksen osalta, koska koska, koska tässä nyt on hänen suosionsa, hän lähti täältä televisioesiintymisistä ja presidentti on presidentti ja ei sinne vielä toistaiseksi, no Martti Ahtisaaren aikana voidaan sitä puhua, mutta ihan sillä tavalla menty, että valitaan sinne tunnetuin suomalainen. Mm. Niin. Hyvä. Me jäämme odottelemaan, että kenestä tulee esimerkiksi kokoomuksen presidenttiehdokas. Se, se se on vielä Oiska ihan... Olisiko toi Rydman? Avti. Ei ole mainittu. <laughs> <vielä>. <laughs> ei varmaan tule kokoomuksen presidenttiehdokasta ehdokasta Rydmanista. Mutta ei, kiitos oikein paljon teille. Kiitos katsojille. Me nähdään taas ensi viikolla.